Tää voisi olla vähän parempaa. Tämä ohjelma kertoo Rovaniemeltä napapiiriltä kotoisin olevan Narrow Neck Bandin matkasta irlantilaisen musiikin juurille. Sen muutamiin syntyalueisiin ja paikkoihin, joissa irlantilaismusiikki elää vahvana. Matka alkaa kanavalaivalla sisämaan pienestä Wigestownin kaupungista noin 90 kilometrin päästä Dublinista. Pohjoisen muusikoiden vuokraamaan kanavalaivaan mahtuu 5-7 henkeä. Ohjaaminenkin sujuu pienen harjoittelun jälkeen. Jos sä osaat kaivinkonetta ajaa, niin kyllä... Ei joku yksi vipu vaan, niin ei tässä nyt voi hirveästi niinku... On kansi täynnä jätkiä, jotka ei muuta kuin soittelee ja laulelee. Ja koska ei tee hommia muuta kuin... Joutuu ajamaan heti. Naiset joutuu heti niinku hommiin, kun tänne tulee. Oi. Oi nyt pitää jonkun. Niin onkin tarkoitus. Satoja vuosia vanha Grand Canal-kanava käsittää vesireittejä noin 130 kilometriä. Se on rakennettu pääosin käsin ilman koneita. Niin. Alaspäin menossa. Pari sulkua vielä ennen tämän illan määränpää. Kanavan varrelle on kasvanut lukuisia pieniä kyliä, joiden varsilla on vanhoja pubeja. Yksi näistä on Fisherman Thatched Inn. Ensimmäinen olut pubissa juotiin jo 1600-luvulla. Ravintolan omistaja on jo lähes 90-vuotias teräsvaari, jolla tarinaa riittää. It's probably one of the oldest pubs in the county. I'm the present owner. Me and the bank manager. It has changed hands, about 4 times over the last 100 years. Some people stayed longer than others. Okay. Others got sense and moved on. We have trad music here on Tuesday nights. It starts at 10ish. Now you know what ish is. Yes. It can start. It's 10ish. Irlantilaisen musiikin soittosessioissa suomalainen ja irlantilainen musiikki lyövät kättä vauhdikkaissa ja rauhallisissa yhteissoitoissa. Music, it goes back centuries, but the bards were traveling storytellers, singers and musicians, and they traveled the country, and there's records of them going back as long as the Sliabh, back to 3,000, 4,000 years ago.
feel down by the river, for he loved that I did stand, and on the leaning soldiers he laid her snow white hand. See it me take life easy as the grass grows on the hills. Jokainen päivä tuo kanava laivalla jotain uutta. Matka jatkuu pieniin ja suuriin kyliin, Robertstowniin, Monasteriniin ja Athain kaupunkiin, jossa on suosittu pubi nimeltään Glancy's. By the sandy gardens, for he loved that I did breathe. We traced back the license to 1911, and it was probably before that, but we couldn't find it, you know. But it's in our family here since 1938, so it's a long time. It's a very long time. It hasn't. This particular area of the bar hasn't changed, you know. It hasn't changed in years and years, as you can see yourself, you know. Pubissa on soitettu soittosessio samana päivänä viikossa ja yli 50 vuotta, katkeamattomana musiikkivirtana. It started back in 1966 as a small session of about 5 or 6 musicians, and it just gathered momentum as the years went by, and we started in a small area, the pub, but it got so big we had to move in, and now these days you could have 12, 14, 20 musicians, you know. It's just continuous, you know. We regular musicians, and they make it because they're so good, you know, and people come just to listen to all the different varieties and stuff, the music. It's not just trad, it's anything can be played in it, you know. Back in the early days, there wasn't that many sessions in Dublin. We were probably the one session in Leinster, you know. But now there's an awful lot of sessions going on. It's part and parcel of the Irish tradition, you know. Olennainen asia tässä on semmoinen rento yhdessä soittaminen. Sinne nämä avoimet sessiot, eli ajatuksena on sellainen, että sinne tulee soittajia eri puolilta kaupunkia soittelemaan yhdessä ja nauttimaan hyvästä seurasta ja hyvästä musiikista. Tämähän on tanssimusiikiksi tarkoitettua ja siellä on pääsääntöisesti rytmisesti kahdenlaista musiikkia, on jikiä ja riiliä. Jiki on tämmöinen kolmijakoinen ja riili on nelijakoinen. Tietenkin siellä sitten on myös seassa valssia, polkkaa ja hornpipea ynnä muuta, mutta jikejä ja riilejä pääsääntöisesti. Ilta etenee näissä avoimissa sessioissa sillä tavalla, että sinne kerääntyy ensinnäkin soittajia ja yleensä siellä on joku liideri, johtaja siinä sessioissa, joka sitten aloittaa soittamaan tai ohjaa sitä ryhmää. Että yleensä kohteliasta on mennä, kun sinne tulee mukaan soittamaan, niin mennään kysymään näiltä johtajilta, liidereiltä, että onko mahdollista, että voisit itse osallistua ja sitten voi tulla mukaan. Ja nämä biisit, mitä soitetaan siellä, nämä sävelmät, niin jos tietää sävelmän, niin sitten voi lähteä sinne mukaan soittelemaan ja voi tapailla sitä sävelmää siinä, vaikka ei osaiskaan. Että täällä ollaan aika kunnioittavia muitakin soittajia kohtaan, että se on niin mukava piirre täällä sessioissa. Most truly and sincerely, there was no one in this wide world I love more.
tree, every bush and every bower, every sweet Irish flower reminds me of my Mary by the banks of the Lee. Section, it's come as you please, you know. But you know, we had, I think a few weeks ago, we had 5 accordion players. We had about 20 musicians, you know. It would be really trad. It's very enjoyable, and then obviously the singing as well, you know. But it's still an open. If someone wants to come in and sing whatever they like, you know, it doesn't matter, you know. They all enjoy it. That's the main thing. Todella taitavia soittajia, että ne on huikeita soittajia, että aina oppii jotain uutta kun tulee tänne ja näkee muita soittajia. Että se on tässä kanssa se hyvä puoli, että näkee toisia soittajia ja näkee miten ne käyttää soitinta ja miten ne soittaa, että se on todella antoisaa. Kaikki päättyy aikanaan, mutta musiikki ja pupit jäävät elämään, joten seuraavaan kertaan Slontsee. No place on you.